Betolar julkisti tänä aamuna Q4-raporttinsa ja päivitti taloudellisia tavoitteita. Mulla on haastattelussa täällä yhtiön toimitusjohtaja Riku Kytömäki. Huomenta, Riku. Huomenta. Aloitetaan tuosta kiinnostavammasta tiedotteesta, eli taloudellisten tavoitteiden päivitys. Jos katsotaan ihan alkuun vähän taaksepäin, alen sitten tuossa vuoden 2026 liikevaihtotavoitetta ja kommentoitte, että kehitys on ollut hitaampaa tässä viimeisen parin vuoden aikana, kun olette listoilla, niin mitä tässä on taustalla? No siinä on moniakin tekijöitä. Ensinnäkin jos lähdetään siitä, että me päivitettiin meidän strategiaa tuossa maaliskuussa ja sen strategian mukaan, että me ollaan siirtämässä meidän fokusta tuonne isompiin ratkaisuihin, eli kaivossegmenttiin ja suurempien rakentamisen ratkaisuihin ja niiden kehittäminen ja testaaminen vie vähän pidempään varmaan kuin tämmöisten yksittäisten pihakivien ja vastaavien tuotteiden. Ja sitten jos katsotaan sitä listautumisaikaista arviota, niin siellä varmaan arvio oli, että näin niin skaalautuisi nopeammin, mutta kyllä tämä markkinan niin opettaminen, standardien taklaaminen on ollut selkeästi hitaampaa kuin mitä silloin on arvioitu, mutta haluaisin painottaa kuitenkin, että näillä uusilla valinnoilla niin tämä kassavirta positiivisuus tulee juurikin samana vuonna 2026, että nämä ratkaisut kuitenkin mahdollistaa sen paremman kannatusprofiilin nopeammin. Jos katsotaan vielä sitä liikevaihtotavoitetta, uusi tavoite 50-100 miljoonaa vuonna 2026. Millä keinoilla ja tiekartalla tähän tavoitteeseen mennään tältä vuoden 2023 tasolta, joka oli karkeasti miljoona? Joo, se on hyvä kysymys. Tuossa tänään koitin tulosjulkistuksen yhteydessä vähän valottaakin näitä painopisteitä, eli nämä rakentamisen ratkaisut on yksi iso asia siellä. Toinen on nämä kaivosratkaisut ja sivuvirrat. No, voi olla vähän semmoisia niin digitaalisia siinä mielessä, että tämmöinen iso kaivos, niin pelkästään nämä niin engineering kustannukset ja maksut, mitä me saadaan, voi olla niin herkästi satoja tuhansia, niin ihan tämmöiset konsultointityöstä veloitut kustannukset, mutta sitten kun se hanke lähtee liikkeelle, niin se voi nopeasti hypätä miljooniin tai jopa 10 miljoonia, ja sen takia sitä on pikkasen vaikea niin arvioida tarkkaan. Me annetaan tuommoinen isohko ikkuna, mitä toki sitten tarkennetaan varmaan, kun aika menee tästä eteenpäin. Ja tuosta kassavirtatavoitteesta vielä, että sen piditte ennallaan, että positiivisena ollaan vuonna 2026. Onko tämä kassavirtatavoite mahdollista saavuttaa sekä tuon liikevaihtotavoitteen alalaidalla että ylälaidalla? Kyllä me näin se synkronoitiin, eli se 50-100, mikä me annettiin, niin kyllä sillä alarajalla pitäisi jo kääntyä kassavirta positiiviseksi. Tässä uudessa strategiassa keskeisenä tekijänä on myöskin sivuvirrat. Toistaiseksi keskeisiä sivuvirtoja on ollut masuunikuonna ja lentotuhka, joiden tarjonta markkinoilla supistuu. Miten teidän konsepti toimii näinä päivinä muilla sivuvirroilla kuin näillä kahdella? Vähän riippuu mistä segmentistä puhutaan, että tietyt rakentamisen ratkaisut, ne standardit valitettavasti on vähän vanhakantaisia vielä, ne edellyttää juurikin noita edellä mainittuja materiaaleja. Näitä standardeja toki koetaan muuttaa ja edesauttaa siinä työssä, mutta meillä on myös sellainen ratkaisu, että se jätetään vain ihan pieni määrä sitä sementtiä siihen reseptiikkaan, jolla saadaan se standardin vaatimus täytettyä. Mutta sitten mitä tulee niihin sivuvirtoihin, niin uusia sivuvirtoja on tosiaan niin kuin monenlaisia, että ne voi olla jotain biotuhkaa tai muita niin kuin metalliteollisuuden kuonia. Ja niitä me nyt kehitetään tuotteista, ja niitä voidaan ehkä helpomminkin jopa tuolla kaivospuolella käyttää. Siellä ei välttämättä standardit ole samanlaisia. Siellä on toki sitä muita asioita, mitkä pitää taklata, esimerkiksi nämä ympäristöluvat ja vastaavat, missä on myöskin tiettyjä hitausmomentteja. Julkaisitte tuossa hiljattain myös Malesiassa Ontelovaatta kehityshankkeen. Millaisia odotuksia teillä on tämän suhteen ja mitä sijoittajien pitäisi siitä projektista ajatella? Malesiahan on varsin keskeisellä paikkaa, kun mietitään sitä niin kuin tämmöistä korkean teknologian ja tämmöisen niin kuin hyvän rakentamisen laadun markkinaa. Eli siinähän on se Singapore ja Malesia markkina ja toki se Kaakkois-Aasia ylipäätään. Niin siellä Malesiassa päästään testaamaan sitä markkinaa ja se ratkaisun kehitys on jo vireillä. Ollaan pilotteja jo tehty siellä asiakkaan kanssa. Ja nyt sitten tosiaan saatiin tämmöinen Fin Partnership-tuki, jonka avulla sitten koitetaan pilotoida lisää ja päästä niin rämpäämään ylös tuotantoa Malesiassa. Ja toki näitä samoja oppia voidaan tuoda sieltä sitten Eurooppaan. Ja Euroopassa työ joka tapauksessa jatkuu, kuten aiemmin ollaan kerrottu. Kaivossektori on merkittävä betonin käyttäjä, iso osa teidän strategiaa myös. Käytkö ihan lyhyesti läpi, että miten etenitte kaivossektorilla vuonna 2023 ja mitkä on keskeiset tavoitteet tälle vuodelle? Siellä on useita asiakkaita, joilla on tarjottu just näitä ratkaisuja, mitä tuossa tilinpäätöstiedotteessa julkistettiin ja kerrottiin. Eli siellä on esimerkiksi nämä pastatäytöt, kun puhutaan maanalaisista kaivoksista, eli miten se voidaan se kaivostunneli täyttää sillä sivukivellä ja
sieltä paikalta löytyvältä niin kuin sivuvirralla. Ja jos mä nyt heitän jonkun esimerkin, niin tuommoinen hyvän kokoinen kaivos, yksittäinen kaivos, niin tämmöinen kaivos saattaa ostaa sementtiä noin 20 miljoonalla eurolla vuodessa ihan pelkästään sinne kuin tunneleiden täyttöön. Ja se me haluttaisiin korvata näillä sivuvirroilla ja tällä meidän alkaliaktivoidulla reseptiikalla. Sitten toinen, mitä me ollaan nyt työstetty, on puhutaan näistä niin kuin tailingseistä, eli näistä jätteistä, lietealtaista ja vastaavasta, niin miten niitä voidaan stabiloida. Että ensinnäkin se stabilointi alla saadaan parempaa haltuun, voidaan vähentää ympäristöriskejä. Myöskin näiden kaivosyhtiöiden taseissa on isoja varauksia, siis juurikin näitä ympäristövahinkoja varten. Ja uskon, että meidän ratkaisulla päästään näitä varauksia pienentää. Ja kolmantena vielä, mitä me ollaan työstetty, on nämä niin sanottu shotcrete, eli se on siis tämmöistä ruiskupetonointia, mitä voi olla sitten niin kuin vaikkapa sitten jossain metrotunneleissa, mutta myös kaivostunneleissa, niin ne päällystetään ne seinämät tämmöisellä ruiskupetonoinnilla. Näitä 3 eri osa-aluetta ollaan työstetty ja meillä on lukuisia projekteja. Ei ole vielä niin kuin julkistusvaiheessa, mutta on kovasti työn alla. Se oli hyvä tiivistys, selkeä syyt sille, että miksi kaivossektori on osa teidän strategiaa. Ja teillä strategiassa on myös ollut ihan listautumista asti olennaisena osana tuo tekoälyn kehittäminen, eli olitte vähän niin kuin aikaan edellä ennen kuin tekoälystä tuli kuuma teema sijoitusmarkkinoilla, niin miten AI-strategia eteni vuonna 2023 ja mitä se olisi ollut tehdä 2024? 2023 aikana me tosiaan jonkun verran fokusoitiin tätä meidän toimintaa ja osaltaan myös tämä kustannussäästöprojekti ja tämä kustannussäästö kohdistuu totta kai kaikkeen meidän toimintaan, niin myös siellä niin jouduttiin fokusoimaan tällä AI-kehityspuolella ja se fokusointi käytännössä meni siihen, että me keskitytään ennen kaikkea semmoisiin palveluihin, mitä me voidaan myydä kaupallisesti ja tämmöinen ensimmäinen sivuvirtapalvelu on tulossa tuota pikaa onlineiksi ja toki sitä työtä jatketaan myös sen suhteen, että miten saadaan reseptiikkaa ja ennen kuin joudutettua se reseptiikka ensivaiheen testausta asiakkaan läpimenoaikojen lyhentämistä, niin se työ jatkuu, mutta nyt on kovin vahvasti on tämä kaupallinen fokus myös sillä puolella. Hyvä. Jos sitten vielä ihan tässä videon loppupuolella, niin käydään läpi nuo Q4-numerot, miten teidän liikevaihto ja tulos kehittyy ja vastaisiko kehitysodotuksia? No totta kai liikevaihto, jokainen meistä varmaan kaipaisi enemmän ja niitä näyttöjä ja nyt mä kehotaisin seuraamaan juurikin näitä tiedotteita, mitä me halutaan viestiä, totta kai nämä merkittävät esimerkiksi nämä kaivoskeisit, että nyt kun tämä liikevaihdosta ei mitään suurta tiedettä voi vielä tehdä ja analyysiä, että se oli 500 miljoonaa viime vuonna, toki se tuplaantui edellisvuodesta, mutta puhutaan vielä hyvin pienistä luvuista, eli ennen kaikkea nyt on kiinnostavaa se, että mihin se tuotekehityspanos kohdistuu ja minkälaista pitoa sieltä saadaan sitten asiakasrintamalta. No, näin analyytikon näkökulmasta teillä on edessä melko mielenkiintoinen vuosi, kun pitäisi kerätä näyttöjä todennäköistä lisärahoituksen keräämistä varten. Mitkä on teidän keskeiset painopisteet nimenomaan tälle vuodelle 2024? Tuossa juurikin käytiin aika tarkkaan läpi tätä kaivospuolta. Se on meille hyvin keskeinen ja uskoisin, että sieltä saadaan sitä näyttöä aika piankin tässä niin, että me päästään keväällä julkaisemaan näitä ensimmäisiä kauppaa ja keisejä. Myöskin tämä sivuvirtatutkimus, niin me ollaan siellä julkistettu joitain yksittäisiä yhteistyösopimuksia ja sen avulla ja niiden avulla niin me uskon, että pystytään skaalautumaan aika paljon isompia volyymeihin. Ja totta kai sitten nämä rakentamisen ratkaisut. Me ollaan nyt kehitetty voimakkaasti ja viety sitä fokusta pois sieltä pienemmistä pihakivituotteista tämmöisiin isompien rakentamisen ratkaisuihin kuitenkin niin, että me ei nyt kokonaan poissulta näitä pihakiviratkaisut. Siellä niin ollaan vaan paljon selektiivisempia, eli valitaan semmoisia isoja firmoja, jonka kanssa voidaan nopeammin skaalata. Kiitoksia Riku ja menestystä tähän vuoteen. Kiitos paljon.